Tervehdys. Tässä Toivakan talousterveiset. 3 asiaa, noin 90 sekuntia. Ensimmäinen asia. Viime syksynä Toivakas otettiin käyttöön kaikki talouden työkalupakin työvälineet, menosäästöt, veronkorotukset, myös omaisuuden myyntiä ja koko henkilöstöä koskevat YT-neuvottelut. Nämä kaikki sen vuoksi, että tänä vuonna 2024 talous saadaan kuntoon. Meidän piti miettiä koko kunnan talous ja toiminta uudella tapaa, koska pelkkä juustohöylääminen tai vyön kiristäminen, se ei riitä itsessään vielä mihinkään. Asia numero 2. Talouseläkkeet toimivat, kunta tekee vahvaa tulosta ja tase on kunnossa. Kunnan itsehallinto on turvattu ja tulevaisuus omissa käsissä. Tärkein syy, miksi kunta pystyi vuoden etukäteen täyttämään tuon alijäämän kattamisvelvoitteen, oli se, että kunta myi Suur-Savon Sähkön osakkeita. Saatiin siitä noin 3 miljoonaa euroa myyntituloa, josta 1,6 miljoonaa euroa menee suoraan alijäämän kattamiseen. Tämmöiset kertaluontoiset myyntitulot, niiden varaan ei kunnan taloutta pysty rakentamaan, mutta siitä saa tärkeää taloudellista puskuria, koska tulevaisuudessa haasteita riittää. Ja asia numero 3. Viime syksyn haasteena oli kattaa tuo alijäämä. Nyt kyse on siitä, että tuleva kasvu se pitää rahoittaa. Kunta tarvitsee tarkan taloudenpidon lisäksi investointeja, eli tase se pitää pistää töihin. Kunta käyttää tietenkin euroja valtuuston osoittamalla tavalla kunnan perustoimintojen ylläpitämiseen, turvaamaan kunnan strategisia tavoitteita, lisäämään kustannustehokkuutta sekä luomaan edellytyksiä uudelle liiketoiminnalle. Mutta kysymys just sulle, mihin sun mielestä kunnan pitäisi investoida tulevaisuudessa? Käy kirjoittamassa kunnan nettisivuilla palauteosiossa. Mä odotan sun näkemyksiä.